Hyvää päivää. Minä olen Peti Häppinen Dorado Intermediasta. Tässä videosarjassa olen enimmäkseen puhunut pukeutumista ja vaatteista. Mutta tänään haluan palata toiseen pääammattiini, yhteisöllisen viestinnän ja sosiaalisen median asiantuntijana. Alahan on itse asiassa aika uusi. Minä olen ollut kauemmin alalla kuin kukaan muu Suomessa, 15 vuotta, ja vasta noin 5-6 vuotta ala on ollut sillä tavalla tunnettu, että ei ole aina tarvinnut selittää vanhemmille sukulaisille, että mitä työkseen tekee. Minun työni on pääosin ollut moderaatiota, mutta myöskin erilaisten saittien valmisteluun osallistumista, konsultointia palveluiden sääntöjen luomiseksi, sosiaalisen median ohjeiden laatimiseen, moderointiohjeita, mutta myöskin sellaista osallistumista, joka tapahtuu ennen kuin palvelua perustetaan, jossa autan palvelun perustajia valitsemaan välineet, menetelmät ja sen sellaiset. Tällä alalla on paljon ihmisiä. Olen sanonut, että sosiaalisen median konsultteja on niin paljon, ettei niille riittäisi siljäsärneitä asiantuntijoita niin vähän, että ne mahtuvat tilataksiin. Tämä tilanne pitää suunnilleen edelleen paikkansa, joskin eräänlaisia spesialisteja on tullut lisää, jotka ovat erittäin ammattitaitoisia. Mutta ydinporukka on edelleen 10 henkeä. Alaan liittyy se, että kun siitä tuli muodikas, siihen hakeutui paljon ihmisiä, joilla välttämättä ei ollut kovin syvää näkemystä ja kokemusta. Puuttuu käsitys markkinoinnista, psykologiasta, psykobiologiasta, ihmisen historiasta, kulttuurihistoriasta ja kulttuurievoluutiosta. Olen tavannut alan ammattilaisia, joille on saanut selittää termiä kohderyhmä tai kulttuurimeemi. Tämä asiantuntijoiden kirjavuus aiheuttaa sitten sitä, että eräässä tapauksessa sosiaalinen media on aiheuttanut pettymyksiä käyttäjilleen. Yritys, joka on lähtenyt mukaan sosiaalisen median, ei ole tavoittanut kohderyhmäänsä tai saanut aikaan niitä asioita, mitä he ajattelivat saavansa aikaan, koska he eivät ole valmentautuneet kunnolla. He ovat saaneet väärää tietoa tai heidän ohjeistuksensa on jättänyt huomioimatta jotain oleellista. Kuitenkin alalla on mahdollisuuksia. Minun sarjani 6 kuplaa sosiaalista mediasta ampuu alas eräitä näitä ilmiöitä ja väitteitä, mitä alalla on. Mutta oikein ohjattuna, oikein käytettynä sosiaalisessa mediassa on mahdollisuuksia. Konsultointi ylipäänsä. Sehän ei ole mitään kiva naminami hommaa. Hyvä konsultti ei ratsasta hypeillä. Hän kertoo asiat, miten ne ovat. Kertoo mahdollisuudet ja kertoo uhat. Auttaa asiakasta valmistautumaan näihin uhkiin. Moderaatiossa minun tärkein tehtäväni on estää asiakkaan oikeusjutut. Sitten toinen tehtävä on auttaa ansaitsemaan rahaa ja 3. tehtävä on auttaa säästämään rahaa. Kaikki liittyvät rahaan. Yritystoiminta on rahan ansaitsemista. Jos yritystoiminnassa ei ansaitse rahaa, se ei ole yritystoimintaa. Minulla on tästä henkilökohtaista kokemusta. Sitten tämä naminami-ilmiö aiheuttaa myöskin sen, että eräät konsultit ovat erikoistuneet hännänheilutukseen.
Hyvä konsultti ei ole hänen heiluttaja. Hän on pikemminkin rakkikoira. Hänen tehtävänsä ei ole pönkittää asiakkaan itsetuntoa, joskin joskus sitä on tehtävä. Mutta päätehtävä on oikeastaan samat kuin Englannin kuningattarella. Neuvoa ja varoittaa. Ja tämä sitten saattaa tarkoittaa välillä sitä, että on sanottava pahastikin. Ja se taas sitten joskus tarkoittaa sitä, että on sanottava myös hyvästi. Mutta hyvä konsultti, asiantuntija, ymmärtää sen. Ammattietiikan vaatimukset ovat ne, että homma hoidetaan. Minä olen Peti Jäppinen, Dordein